ollut kyllä, no, jos vanhat merkit paikansa pitävät, niin Navin teropuolet ovat olleet Ancientissa hyviä, mutta Aleksi näyttää vähän sulaneelta suorastaan. Joo, ajuatko mikä Krapulasella on ollut se HLTV varsin jälkeen, sen jälkeen matkustuspäivä? Hei, ei tekosyytä. Ei Raimu tekosyytä. Ei, eihän Krapula ole tekosyy, se on vaan syy. Sen takiahan se on väsynyt, ei se ole tekosyy. Okay. Näin tolla. Krapula on syy. Talouden pisla. Noussi pisla. Ja kun mä oikein tiedä mitä se Arttu on säätellyt siis täällä, niin miten tää oikein toimii, kun... Et kun ne äänet oli aivan Pro Dotaakin menossa. eilen ja Arttu Rikkonen ehkä noin 6 kertaa, niin mä en Uskalletaanko me ottaa sitä Mä en riskiä? oikeesti tällä hetkellä uskalla tehdä näille audiohommille yhtään mitään. Että No joo, ehkä, hei, otetaan tämmönen kultainen keskitie ja sä voit laulaa meille vaikka Mirellaa tai jotain ja sitten ei tarvi piksata mitään YouTubea tai mitään Spotify. vai haluut sä laulaa? Hopeinen kuuluu merelle. Ei. Lapissa kaikki... Aiku, Hei, anteeksi. Joo, 10 sekuntia, ne päästään sitten takaisin. mut ei No oo niin, Navi, alahan pelaa. Kun nauratti tässä ennen peliä, eikö rundien jälkeen hymyilytti jopa ja... Pelaaks se Voiveri? On sitten vähän vakavampaa. No lähtihän sieltä ei jämätä pikku virne vielä siihen ja... Sitten kakkosalppia kohti ekaa kertaa ja... Näin. No, katsotaan mitä on. Imperial FE kokkailu omalle CT-puolelle ja sitten, että onhan siinäkin syy. Tästäkin on ollut tieto aikapäiviä sitten, että ketä vastaan pelaa ja heille hyvä kartta, Naville vähän heikompi kartta ollut historiallisesti, niin kyllä tässä CT-puolellakin todennäköisesti jotain teppoja tullaan nähdään, mutta Pissasta lähtee liikenteeseen ainakin Riidio oikein, 4 pelaajalla lähdetään B:lle päin ja Onko tupladualit ja onko tupladualit luolaan jopa? Kyllähän se on. On muuten hyvä beitti, sä saat sillä savu ja itse asiassa liivit tossa heilutaan luolan suuta ja sitten on dualit siellä. Ja Antti burnaa tän defaultin, mennään palolla päälle, mutta sieltä tullaan Antti Volest 23 kuitenkin naputtelee Wonderfulin 304. Kätti lähtee, ei lähde savuista puskemaan sen enempää. Kitit löytyy kuitenkin, että erittäin tehtävissä tää on mitä kamaa afterplantti. Oho, Aleksi lähtee kyllä vähän wildaamaan sieltä ja Kätti 3-2 vastaan kakkosen, Kätti tori. Hielo vastaan bitti. Ja sieltä vähän röpöttää kaikilla Kätti yhteen vastaan ykkösen, missä nekin on kitit. Ai kun ois pitänyt vaan kiinni, ottaa kiinni ja holdaa. Ja ottaa sen Oi. Pikku jutipuppo sieltä, yksi jutipuppo sieltä. Leveä toimi, niinku pitääkin olla. Voi, minkä tekee. Entrylle liikenteeseen, että onnistuu sinne kääntää 3-5 tilanteeseen. Ja Joo. hyvä BC-tuppi siinä nyt lähtee. Aleksi kyllä lähti ihan tyhmästi tossa. Dualit yritetään lähteä hakemaan tilaa jostain, mutta ei tällä kertaa toimi kuunnellas. Ois! Mikä vittu